Bö, nyt ollaan täällä K-Auton Akatemiassa saamassa vähän lisätietoa Volkswagenin MEB- ja PPE-alustojen akuista ja moottoreista ja kaikenlaisesta muustakin korjaukseen liittyvästä tekniikasta. Mennään katsomaan. Huolehittaa yhdessä vakuutusturva sille mallille, että voitte nukkua yönne rauhassa ja että laskunmaksupäivänä ei hirvitä. Mene sivulle pohjantahti.fi kautta Keski-Suomi. Nyt meillä on tässä ID-perheen akkukotelo auki, mutta mikä kokoinen akku tämä on ollut? 77 kilowattituntinen akku on tässä, eli tosiaan näitä akkukoteloita on kolme eri kokoa, ja tämä on se keskimmäinen. Sitten kun on se isoin, 86 kilowattituntinen, niin käytännössä tähän tulee yhdelle modulille sitten vielä tilaa. Entäs se 58, onko se sitten lyhyempi vai? No, se oli tässä viereisellä pöydällä. Okei, okay, se on sitten tosi. Eli se on lähestulkoon neljön. Joo, eli sitten kotelot on myös eri kokoiset, ei vaan moduulimäärä. Joo. Mitäs tämä nyt sitten voi nähdä täällä kotelon sisällä? Tämä on varmaan nyt se moduuli. Joo, eli siinä on nyt yksi akkumoduuli paikallaan. Siinä on moduuliohjaalaitteet, kolme kappaletta, jotka sitten hoitelee sen tiedonsiirron, eli analogisignaali tulee tuohon moduuliohjaalaitteelle ja sieltä sitten väyläyhteys. Täällä on sitten akuhallinnan ohjaalaite, eli ohjaalaite, joka hallinnoi koko akkua. Joo. Ja sitten meillä on tässä nämä kytkentärasiat niin päin, että pluspuolen kytkentärasia on tuossa ja miinuspuoli on sitten täällä. Joo. Ja sieltä löytyy sitten kontaktorit myöskin tuolle DC-lataukselle. Joo. Ja miten tämä akun jäähdytys on nyt sitten hoidettu tässä akkutyypissä? Joo, no nyt kun ollaan tällä puolella, niin tietysti tärkeää on se, että moduulista se johtuu se lämpö tänne pohjaan ensin, eli siellä on tämmöinen massa välissä, jolloin siellä olisi mahdollisimman hyvä lämmön johtavuus. Joo. Ja sitten jos kierretään tuolta toiselle puolelle. Mutta siis täällä ei, moduulin sisälläkö ei kierrä? Ei, siellä ei. Eli akkukotelon sisällä itse asiassa ei ole nestettä laisinkaan. Joo, eikä näissä väliseinissä eikä joo, missään. Ei. No kierretään sitten toiselle puolelle. Eli täällä näkyy sitten liitännät. Täältä tulee neste sisään ja ulos. Ja kanavisto näkyy sitten täältä pohjan puolelta. Eli täällä on sitten, näetteet joka moduulin alla kiertää sitten nuo kanavat tuossa. Ja sitten tämän päälle tuli sitten vielä tuo suojalevy. Eli sitten se pohjasuoja on siihen sitten erikseen, eli käytännössä näihin kiinnikkeisiin. Eli siinä on kuitenkin aika monta senttiä sinne moduuliin, ennen kuin se pohjakolhu voisi sitten osua. Joo, tai kyllä. Aiheuttaa isompaa vaurioa. Juuri näin, joo. Ja täällä on vielä aika jäykän näköistä vahvistetta. Että sitten oli vielä tästä kysymys täältä akkukotelosta, kun mä oon jotenkin ajatellut, että tämä olisi kauhean puhdas pitäisi olla, mutta täällä näkyy tällaisia hitsauksia, joissa on vielä ihan niin kuin nokea. Että eikö se olekaan sitten niin tärkeää? No siis tämmöinen irtopöly, tämä itse asiassa pysyy tuolla paikallaan kyllä, mutta toki se puhtaus on silleen tärkeää, että mitään irto-osia tuolla sisällä ei ole, tai semmoista pölyä, joka sitten siellä pääsee kiertämään ja leijailemaan. Ja mitäs toi pohjalevy nyt sitten maksaa, jos sen sitten tärvelee ton ajaa kiville mökkitielle. Joo, tämä oli 900 euroa tämä pohjalevy. Ja vaihtotyö on muutama tunti varmaan. Nyt en ole katsonut sitä vaihtotyöhintaa sille erikseen, mutta käytännössä tämä on siis kiinni. Autostahan ei tarvitse purkaa, kun oikeastaan muoveja tuosta vähän reunalta. Ja sitten täältä näkyykin tämmöiset ruuvit kiertää ulkoreunalta ja sitten muttereilla näistä keskeltä kiinni, että sen verran siinä on sitten tätä työtä käytännössä siinä vaihtoehto. Eli kun esimerkiksi Teslaa myydään sellaista jälkiasenteista pohjalevy tai suojaa, niin tämä on nyt oikeastaan valmiina jo Volkswagenia. Joo, kyllä. Ja samaten tuossa PPE-perusrakenteessa myöskin. Ja onko siinä alumiini vai jotain muuta? Se oli lasikuituvahvisteista polymeeriä. Joo, okei. Okay. Mitä tuollainen yksi moduuli maksaa sitten, jos se menee rikki? No, 2600 euroa on moduulihinta. Entäs toi koko kotelo, jos se nyt menisi niin pahasti rikki, että täytyisi vaihtaa tämä? 5000–7000 oli nuo hinnat sille kotelolle. Vähän riippuen tietysti koostaa, että minkälainen. Miten sitten, jos yksi moduuli nyt sitten viottuu, niin vaihdetaanko se aina uuteen vai vastaavanlaiseen
kuluneeseen käytetään. Joo, käytännössä uuteen moduliin vaihdetaan se. Ja sitten näitä akku, itse asiassa versioitakin tästä on useampia, joo, niin sitten osittain ohjaan laitetta myöskin mukautetaan sitten siihen yhteydessä. Eli se sallii vähän isommat erot sitten. Joo, tavoitteena on sitten, että se kokonaisuus toimii oikein. Aivan. Kyllähän tässä niin kuin kehitys on mennyt siihen suuntaan, että nimenomaan tämä korjattavuus on paljon helpompaa kuin esimerkiksi tuossa vieressä on vähän vanhempaa akkua, niin ne on itse asiassa Mi Electricin akku, niin kyllä se, niin kuin, se on se, mikä on kehittynyt tässä matkan varrella aika paljon. Sitten sä tuossa sun esityksessä puhuit, että nyt on PPE ja MEB Plus. Plussa on tulossa. Joo. Mitä eroa siinä plussassa on sitten? No, siitä ei itsellänikin ole vielä kovin tarkkoja tietoja, mitä kaikkea se tuo tullessaan. Osittain niin kuin autonomiseen ajamiseen liittyviä valmiuksia. Ja sitten lataustehoihin ja rangeen tulee parannuksia, mutta niistä sitten toki tarkemmin saadaan tietoa, kun rupeaa olla ajankohtaisesti. Ja sitten niiden jälkeen tulee sitten semmoinen PPS. SSP. SSP, joo, kyllä. Joka sitten korvaa nämä edelliset sukupolvet. Eli tarkoitus olisi sitten, että tämmöisellä yhdellä perusrakenteella saadaan sitten hyvin erilaisia tuotteita aikaiseksi. Joo. Päästäänkö sitten siinä siihen, että akkumoduulit on niinku vaihtokelpoisia Audi ja Volkswagenin välillä? No, onhan nytkin MEB-alustassa tietysti. Joo. No, aika näyttää. En, niin kuin sanoin, ei ole oikein siitä vielä tarkkoja tietoja, mutta ehkä viitteitä vähän siihen. Joo. Tämä on tämä MEB-perusrakenteen uudempi takamoottori. Tästä tosiaan suoritusarvot maksimissaan 240 kilowattia ja 545 newtonia vääntöä. Joo. Onko se sen ensimmäisen generaation kanssa niin ulkoisesti samannäköinen vai onko siinä jotain pientä eroa? Sinänsä niin kuin fyysinen kokohan on itse asiassa hyvin pitkälti sama, mutta eroja tulee esimerkiksi siitä, että nyt tässä on tämä ohjauselektroniikka tehoelektroniikaksi kutsuttu, niin tämä on niin kuin samaa kotelorakennetta kuin se vanhassa oli erillisenä komponenttina tässä. Joo. Ja miten saako tähän nyt sitten vaihdettua, jos tästä jotain hajoaa, niin saako laakereita tai vaihteistoa tai tätä elektroniikka-osaa vaihdettua? Tällä hetkellä mitä on niinku tähän vaihdettavia, niin on tämä tehoelektroniikka. Joo. Sitten tietysti tämä on nyt vielä suht tuore, niin toki tämä korjattavuus tästä jonkun verran laajenee sitten arvatenkin tulevaisuudessa, mutta tällä hetkellä tilanne on. Joo. Ja sitten täällä on vissi joku hybridi. Tämä on 6-7 hybridin, vähän vanhempi versio siitä. Ja onko noin nyt sitten tämän akun? Ne on tämmöisiä malleja ylipäätään, että kun meilläkin on käytetään sekä prismaattisia että pussikennoja noissa moduleissa, niin ne on vähän niin kuin esimerkkinä vaan siinä. Joo, eli siis mukaan. Näitä käytetään noissa hybrideissä, näitä pussikennoja? Nyt täytyy sanoa, että en ihan tarkalleen muista, oliko hybrideissä pussikennoja, mutta ne on niin kuin yleisellä tasolla, kun puhutaan näistä meidän akuista, niin kumpaakin tyyppiä löytyy. Joo. Oliko tämä nyt se etumoottori? Joo, tässä oli se etumoottori. Eli MEB:n etumoottori on siinä. Kyllä. On se aika paljon pienempi. On, joo. Se on MEB-perusrakenteen etumoottori. Ja mitä tässä oli maksimitehot? Nyt täytyy tunnustaa, en kyllä ulkoa muista, että miten tämän maksimiteho oli. Joo. 90 kilowattia olisi niin kuin mielessä, mutta se on kyllä semmoinen, mikä täytyy tarkastaa. Joo, se on kyllä tosi kompakti. Ideana on se, että tämmöinen nelivetoinen meppialustainen auto, niin sehän on pääsääntöisesti takavetolla hoituu, mutta sitten kun etuvetoa tarvitaan, niin se kytkeytyy mukaan. Eli näissähän on niin kuin tyypiltään kestomagnetoitu tahtimoottori ja induktiomoottori. Joo, mutta siellä ei tarvita silloin mitään mekaanista irtikytkentää. Ei, joo. Mitään mekaanisia kytkimiä näissä ei. Joo, vähemmän liikkuvia osia, niin se on aina hyvä. Mutta tässä on samalla lailla tuo ohjauselektroniikka tuossa. Joo, se on siinä päällä. Ja tässä ei ole ilmeisesti tullut mitään muutoksia. Niin kuin takamoottoriin tuli se päivitys. Ei tullut, joo. Tätä on itse asiassa kahta eri versiota. Ne on niin kuin suoritusarvoiltaan kyllä ja niin kuin pääpiirteiltä samalla siinä valmistaja vaan vaihtu niin sen puitteissa tulee. Siinä on voitelukierrossa on ihan pieniä eroja, mutta ei merkittäviä. Siis Volkswagen ei tee itse näitä? Tällä hetkellä tekee. Okei. Okay. Joo. Ja nämä on tehty Kiinassa näköjään? No, ainakin joku osa siitä. Joo. Sinänsä niin kuin, tämä on niin kuin Volkswagen Group -komponentin tuote. Joo. Joo, eli tässä uudessa takamoottorityypissä niin tässä on hyötysuhde parantunut, eli käytännössä energiataloudellisuus on kehittynyt itse tämän niin kuin tehoelektroniikan osalta, mutta myöskin sitten niin kuin voitelukierron
osalta. Esimerkiksi okay. Siellä on niin kuin tuossa vaihteiston päässä. Tämä rakenne on siten erilainen, että nyt täällä on tämmöinen välipyörä, niin se on nyt nostettu tänne ylös, kun se oli aikaisemmin täällä alempana. Niin se ei ole siellä öljyssä vatkaamassa. Just näin, joo. Ja myöskin tämä niin kuin jäähdytys hoidetaan tässä tämän vaihteistoöljyn tai öljyn avulla, myöskin roottorin jäähdytys. Okay. Ja sitten vesikierto, joka tulee, tuossa on yksi liitäntä ja täällä taisi olla alhaana toinen, niin se kiertää täällä. Täällä on sitten lämmönvaihdin. Okei. Eli se itse jäädytin neste ei kierrä täällä moottorin joo. sisällä, eikä vaihteistossa. Mutta siellä roottorin sisällä kiertää se öljy. Öljy. Joo. Eli se roottoriakseli on ontto, ja se tulee tämän vaihteiston puolelta öljy siihen, ja sitten se sieltä lentää tuonne staattorikäämityksen päihin ja jäädyttää joo. sitä. Mutta siis tarviiko nyt käyttää öljyä, niin tarviiko sitä tiivistää ollenkaan, vai saako sitten öljyä mennä sinne? Öljyä saa mennä, se on ihan saa siellä. Mennä joo, niin kyllä. Käämeihin. Joo. Joo, just näin, kun se ei johda. Joo, joo. Siinä on tietysti se etu, että tota, ei tarvitse tiivistystä siellä. No miten sitten se magneettivuon maadotus siitä staattorista, ei kun roottorista? Täällä on, toisessa päässä on tota, keraaminen laakeri ja toisessa päässä on tavallinen laakeri. Ja siellä on itse asiassa tämmöinen maadotus, vähän niin kuin laturihiili. Joo. Niin semmoinen maadotus löytyy. Ei siitä. Ole enää hiiliharja, vaan on niin kuin palat vai? Semmoinen palahiili. Okei. Okay. Joo. Eli se ei voi enää niin kuin likaantua se harja, kun no, se... Joo, ei pitäisi näin tapahtua. Okei. Kyllä. Tämä oli hyvää uutta tietoa. No niin, joo, hyvä. No niin, sitten katsotaan vähän tänne Audin pohjaan. Eli täällä onkin sitten tällainen kuitulevy, kuitusuoja. Ei alumiinia. Tämä voisi olla, olettaa, että tämä olisi ehkä vähän kevyempi ja en tiedä, onko halvempi. Akun ilmanvaihdon tulee olla hallittu ja tota, akun tilavuus vaikuttaa siihen ja korjaamollahan vuototesti tarkoittaa sitä, että hengittääkö se akku oikeaa reittiä oikeasta paikasta. Ja monta tämmöistä venttiiliä siellä on? Tässä kyseisessä akussa yksi. Joo. No miten sitten palotilanteessa, niin onko täällä jotain sellaisia palokanavia, jotka ekana menee puhki, että saadaan ohjattua se palo oikein sensuun? Tässä akutekniikassa ei ole. Okei. Okay. Eli tämän kautta sitten se tapahtuu se kaasunvaihto. Hätätilanteessa. Ja minkälainen se kansi on, mikä tähän päälle tulee? Onko se... Tuossa on esimerkki. Okei, siellä näkyy. Onko se alumiini vai pelty? Alumiini. Toki sitten tässä on vanhan ensimmäisiä akkutekniikoita, eli nythän niin kuin turvallisuusvaatimukset muuttui tuossa jonkun aikaa taaksepäin, ja sen myötä tuli sitten lisää eristysmateriaalia tuohon kuun päälle. Muun muassa auton pohjan ja akun välinen ilmatilan välimitta muuttuu. Onko tämä jotain sellaista palamatonta tai sulamatonta kerrosta? Ei. Ei, kun se alumiinihan sulaa aika nopeasti. Joo, tuosta mitä alumiinia toi on, sitä minä en osaa joo. sanoa, mutta tota, ei erityisiä. Tähän päälle periaatteessa moduulit on erinäköisiä ja siihen tulee erilaista suojausta päälle sitten. Joo, ja miten tämä on tiivistetty? Onko tässä tiivisten massa vai nauha? Vai? Siihen käytetään, se oli muistaakseni tämä varausnumero täytyy tsekata, mutta joo. esimerkiksi lämmönsiirtopastaa, tässä on yhteen akkutyyppiin ja tuossa on toiseen akkutyyppiin, tuossa on kolmannen akun. Niin siellä on jo tulee. Joo, ja sitten on tiivistysaineita, että esimerkiksi kumpaakin kemikaalia käytetään tuommoisen akun tiivistämiseen. Joo, mutta saako sen helposti auki sen kannen vai onko se aina rikki sitten? Joo, tämä ei ole liimattu kanssa. Joo. Oliko tuolla joka moduulissa lämpö? Mittari sitten, että jos siellä jotain alkaa kaksi tapahtua. Kaksi kappaletta per moduuli. Entäs sitten, onko kosteusantureita missään? Ei. Eihän täällä kierrä vesi tässä. Ei. Että lämmönhallinta on tuota alakautta. Joo. Niin, sieltähän tuli paljon hyvää tietoa ja opittiin paljon uutta MMB-alustojen akuista. Ja on kyllä mun mielestä aika hyvä toi rakenne. Siinä on pari juttua, mitkä niinku mun mielestä on hyviä. Niin ensinnäkin se vesi ei kierrä siellä akkukotelon sisällä, vaan se jäähdytys on vaan siitä pohjasta. Niin silloin ei ole mahdollista, että tulisi mitään vuotoja sinne sisälle. Kosteusriskiongelmat sitten vähenee. Ja sitten tietysti, että nuo moduulit näytti silleen, että ne on aika helposti vaihdettavissa. Ne on aika robusteja, täysin umpinaisia paketteja. Huono puoli tietysti, että sitten ei näe missä kunnossa ne on, että onko siellä tapahtunut jotain outoutta, mutta hyvin huolettavan näköisesti on suunniteltu toi akkupaketti. Sitten ehkä mistä vähän olin huolissani oli se, että siellä ei ollut niille palo, tai jos tapahtuisi joku räjähdys tai akkupalo, niin siellä ei ollut mitään semmoisia kanavia, mitä kautta se paine pääsisi purkautumaan. Mikä sitten on saattanut
aiheuttaa tai vaikuttaa siihen ID-bussin räjähdykseenkin siellä Lahdessa silloin vuosi pari sitten. Ja hyvin tuommoinen modulaarinen rakenne näytti olevan kaiken puolin. Vielä kun saataisiin tämä standardoituu jotenkin edes noin moduulit, niitäkin, vaikka ne näytti nyt päälle päin samoilta, niin niitäkin on sitten eri sukupolvea ja eri valmistajia, niitä ei voi sekoittaa. Niin vielä noihin hyviin puoliin voisi lisätä sen irrotettavan tai vaihdettavan pohjasuojalevyn. Se alumiininen levy, joka nyt on siinä MEP-akussa ja sitten se kuitulevy, joka on siinä PP-akussa. Eli kun Teslassa se on jälkimarkkinoilta saa sellaisen suojalevyn, tosin Teslassa se ainakin S-mallissa on aika paljon paksumpi se akkukotelon pohja, mutta tuossa se on sitten vaihdettava se suojalevy. Eli sikälikin niin kuin hyvä, että tuommoisia kulutusosia helposti pystyy vaihtamaan. Ja vaikka se menisi nyt sitten se kolhu tai isku siitä suojalevystäkin läpi, niin sitten siellä on vielä se jäähdytyskennosto. Ja vasta sen jälkeen on se itse akkumoduuli. Eli siinä täytyy kyllä todella kova isku olla, että se menisi sen useamman sentin syvälle se isku ja pääsisi sitten viottamaan sitä itse akkumoduulia. Eli ensin tulee pohjalevyn armu tai kolhu. Sen jälkeen pääsee jäähdytysnesteet pihalle ja vasta sen jälkeen sitten voi tulla jotain sähköisiä ongelmia ja siitä voisi ehkä tulla joku tulipallo tai akkumoduulin poksahdus. Eli siinä on kyllä aika hyvin suojattu se moduulien rakenne. Mutta kiitos vaan K-Autolle tästä akatemiapäivästä. Tämä oli hyvää tietoa. Katsotaan, jos päästään jatkossakin sitten tuonne vähän pääkallopaikalle saamaan tietoa. Niin on vielä hei noista huoltohommista, niin K-Akatemia tarjoaa siis koulutusta näihin tuotteisiin tietysti K-Auton jälleenmyyjille ja huoltoliikkeille, mutta voisin ne muutkin mennä sitten. Rahalla tietysti saa ja hevosella pääsee. Esimerkiksi ammattikouluopettajia on kuulemma siellä käynyt jo koulutuksessa. Mut kiitos kun katsoit. Palataan seuraavalla videolla. Käy tilaamassa kanavasta, on vielä tilannut. Ja harkitse myös B+-jäsenyyttä, niin näet sitten nämä videot aina ensimmäisten joukossa. Palataan seuraavaan sähköautovideolla. Pöi pöi!